Elikkä ohjelmistossa olisi tänään vähän tämmöistä purukalustoasiaa. Meillä on tässä 2 pohjan pystykorvaa ja 1 Suomen ajokoira. Ja katsotaan ensin vähän tätä, että mikä se hampaiden todellinen ossuus on verraten vaikka tuohon koko leukaluuhun kalloon. Elikkä siinä missä koiran hampaasta on näköisellä tämän verran, tai jos katsotaan tätä kulmahammasta, niin tämän verranhan sitä näkyy. Mutta se mitä monetkaan ei tiedä on se, että kulmuriki jatkuu suunnilleen tänne asti. Sitä on, joissakin hampaissa on vähän lyhyemmät juuret, joissakin on vähän pitemmät, mutta voidaan ajatella vaikka karrikoidusti tällä, että hampaassa on juurta yhtä paljon kuin mitä sitä näkyy ulospäin. Ja tästä syystä sehän ei luonnollisestikaan riitä, että hampaat näyttää hyviltä ulkoisesti, koska se ongelma voi piillä ikenien sisällä tai jossakin vielä syvemmällä. Eli hammasröntgen on se, joka sen koko totuuden kertoo. No sitten tutustutaan vähän hammasjuuripaiseeseen. Eli näillä 2 koiralla se on ollut täysin oireettomana. Kummassakin tapauksessa paise on kaivanut tiensä luusta läpi. Eli ne on puhjenneet, ne paiseet, jolloin se tulehduserite pääsee valumaan ulos. Eli se voi olla täysin oireeton. Kuten kuvasta näkyy, niin tässä kohtaa se on tällä koiralla ollut. Ja sitten se on ollut tällä leukaluussa, tällä toisella. Ja koska takahampaat on tosi lähellä silmiä, niin tulehdus voi näyttäytyä esimerkiksi silmätulehduksen tyyppisenä oireiluna. Paise voi puhjeta myös esimerkiksi nenäonteloon, jolloin hajuaisti ei toimi normaalisti. Ja se voi olla sitten selitys esimerkiksi sille, ettei koira työskentele metsässä normaalisti. Ja muita mahdollisia merkkejä on esimerkiksi se pahanhajuinen hengitys, yleinen väsymys, suun raapiminen, kuonon hankaaminen. Ja hampaissa jylläävät bakteerit voi lähteä vaeltamaan muuallekin elimistöön. Eli se oirekirjo on tosi laaja. Ja siinähän vaiheessa, kun koira lakkaa syömästä, se on käytännössä valmis kuolemaan. Eli sitä ei kannata pitää mittarina. Kuten kuvasta huomaa, niin tällä koiralla tämä hammas on suhteellisen ehjän näköinen. Mutta jos katsotte tätä luuta hampaan ympärillä ja vertaatte tähän toiseen puoleen, niin tästähän näkee selvästi, että luu on ottanut osumaa. Ja havainnollistetaan vielä vähän sitä, että miten lähelle taaimaiset hampaat tulee sitten sitä silmää. Ja hammasjuuripaise voi olla seurausta lohjenneesta hampaasta, kuten tämän koiran tapauksessa. Tai sitten se voi olla seurausta parodontiitista, pitkälle edenneestä semmosesta. No se parodontiitti sitten on varmaan ihmisiltä tuttu termi monelle, mutta sehän on koirienkin vaiva. Elikkä hammaskiviplakki on se ongelma. Sitä seuraa ientulehdus, joka leviää hampaan kiinnityskudoksiin, jolloin ne ikenet alkaa vetäytymään. Ja ongelma leviää hammasta ympäröivään luuhun.
Ja jossain vaiheessa se hammaskiven poiston skippaaminen vaihtuu koko hampaan poistoon, ellei ne ehdi sitten pudota itsekseen. Ja ikenenhän ei tarvi olla silmin nähden vetäytynyt, se parodontiitti voi juhlia siellä jo. Ja pitkälle edennyt parodontiitti voi aiheuttaa myös sitä hammasjuuripaisetta. No sitten puhutaan puhkeamattomista hampaista, jotka voi aiheuttaa hammaskystan. Ja myös se voi tehdä tuhoa ympäröiville luille ja viereisten hampaiden juurille. Ja tämän takia hammaspuutteisten koirien jalostuskäyttöä kannattaa harkita tosi tarkkaan. Ja tehdä ne jalostusvalinnat niin, että riski enemmille hammaspuutoksille olisi mahdollisimman pieni. Eli syy siihen, minkä takia hammaspuutoksista puhutaan koirien jalostuksessa, ei ole se, että pelkona olisi varsinaisesti, ettei koira pysty syömään, jos sillä on niitä hammaspuutoksia, tai että se olisi jotenkin taas mittarina, että onko ongelmaa vai ei, että pystyykö se sitä ruokaansa pureksimaan, vaan se on juurikin tämä, että tämäkin vie paljon pintaa syvemmälle. Ja koska en ole pelotellut teitä vielä tarpeeksi, niin oli kyse sitten siitä parodontiitista tai hammasjuuripaiseesta tai vaikka sitten siitä hammaskystasta, niin hammasta ympäröivän luun tuhoutuminen voi tehdä erityisesti pienillä koirilla leukaluusta herkemmän murtumille.